Tervetuloa Ajatuspaja Liberan yleinen tasapaino podcastin pariin. Jatketaan aiheesta populismi. Edellisessä jaksossa oli vieraana perussuomalaisten entinen puheenjohtaja Timo Soini. Timo Soini tietysti omalta osaltaan jonkun verran avasi populismin hyviä puolia ja ehkä ruoti niitä pimeitä puolia. Ja tänään meillä on samasta aiheesta puhumassa Janik Lahti. Lämpimästi tervetuloa. Ja iki-ihana kollegani sisältöjohtaja Tero Lundstedt. Tero, aloita sinä. Populismi. Määrittele vähän. No käytetään ajatuspaja Timbron määritelmää, niin kuin viime kerrallakin, että kaikki populistipuolet voidaan täsmentää yleisellä tasolla siihen, että ne perustuu erilaiseen vastakkainasetteluun kuin aikaisemmat poliittiset liikehdinnät. Populistipuolella tämä on tämmöinen, niin on olemassa yksi homogeeninen kansa, joka sitten kamppailee eliittiä vastaan, jota vastaan pitää kamppailla, koska se ei oikeasti aja sen kansan asiaa, vaan se ajaa piiloagendaa. Ja tässä kohtaa nyt sitten mennään siihen, että minkä värinen tämä populistipuolue on, että mikä se piiloagenda on, mutta jotain sieltä aina löytyy. Voi olla vaikka multikulturalismi, mitä se ajaa, tai globalismi, tai jotain tällaista. Näihin yhdistetään lähes poikkeuksetta ainakin oikeistopuolella, niin on perinteisten perhearvojen hyvin niin kuin keskeinen rooli ja maahanmuuton vähintäänkin kriittisyystä kohtaan yleensä aika semmoinen suora vastustus. Ja sitten viimeisenä piirteenä populismissa on se pelottava puoli, mikä on vaihtelevassa määrin sitten läsnä puolueessa, niin on tämmöinen kuin demokraattinen illiberalismi, mikä tarkoittaa sitä, että sitä yhden kansan asiaa, niin sitä pitää pystyä ajaa ilman mitään semmoisia pidikkeitä sille vallankäytölle. Se on jotain keinotekoisia esteitä, mitä se eliitti on mennyt sinne rakentelemaan tielle. Oikeistopopulismi mainittu. Onko vasemmistopopulismia? Tero, jatka. Se on ollut hyvin isossa alamäessä. Oli todella vahva liikehdintä finanssikriisin jälkeen ja vaikka semmoista voi muistaa kuin Podemos tai Syriza. Että se oli niin kuin se Etelä-Euroopassa aika semmoinen vahva liikehdintä silloin. Ja kyllä niitä edelleenkin on olemassa, mutta esimerkiksi tämän Timbron määritelmän mukaan niin Suomessa ei sellaista ole. Että Suomessa on yksi populistipuolue ainoastaan. Tähän väliin kerron tietysti vähän tästä autoritäärisen populismi-indeksistä, joka on ruotsalaisen ajatuspaja Timbron alulle panema ja se on toteutettu laajasti yhteiseurooppalaisesti tutkimuslaitos Epicenterin kanssa ja ajatuspaja Libera sitä julkaisee täällä Suomessa ja siksi me tätäkin podcastia olemme tekemässä. Janik Lahti, olet politiikan ja populismin tutkija. Tähän väliin on varmaan syytä muistuttaa, että olet ollut myös kuntavaaleissa sosiaalidemokraattien edustajana ja pyrkinyt eurovaaleihin niin ikään sosiaalidemokraattina. Semmoinen ehkä pieni disclaimer tähän väliin, mutta miltä... Entinen kaupunginvaltuutettu. Entinen kaupunginvaltuutettu Jyväskylästä on paikka oikein. Populismin ruumiinavauskirjassa kirjoitat, että populismi ei ole ideologia, vaan tapa tehdä politiikkaa. Kyllä. Eli kirjan nimi oli Populismin anatomia. No niin, ruumiinavaus. Joo, me tavallaan tämä Teron määritelmä populismista, niin mielestäni tavallaan kattaa aika lailla ne kaikki synnit, mitä tässä on puhuttu ja päästiin puhumaan myös vasemmista populismista, mistä mun mielestä aina pitää puhua ylipäätään ja se ehkä kertoo vähän myös siitä, että millä lailla niin väärin lähestytään tätä käsitettä, että usein meitä tutkijoita kuitenkin haastaa siitä, että miksi te puhutte aina vaan oikeasta populismista, että oikeastihan tutkijat kyllä puhuu populismiin ja muihin ideologioihin perehtyneet politiikan teoreetikot silloin, kun he keskittyvät populismista kirjoittamiseen, opettamiseen, tutkimiseen, he kyllä he käsittelee sitä populismia ilmiönä. Populismihan ilmiönä ei katso sitä, tuleeko se oikealta vai vasemmalta, vaan tässä jo Teron mainitsemat tämmöiset vasemmistopopulistiset voimat, jotka nyt ovat niin kuin, parhaan päivänsä hetkellisesti taas nähneet, niin on vaan nyt enemmän sillä marginaalissa, niin sen takia puhutaan enemmän niin kuin populistista tai populist radical rightista tai laitaoikeustosta, miten se sitten määritelläänkään, että tämä on vähän niin kuin tällainen tosi tyhmä vertaus, mutta meteorologit puhuu myrskysäästä silloin, kun sitä on enemmän, sitten ne puhuu muista säästä, mutta se ei niin kuin tarkoita, että keskittyy vain toiseen, vaan siitä puhutaan, mikä milloinkin on enemmän niin kuin ajankohtaista. Ja vaikka vasemmistopopulismi on myös muun muassa Saksasta on tulossa mielenkiintoisia uusia nousijoita, niin kyllä tällä hetkellä, mikä on se poliittinen diskurssi Yhdysvaltain presidentinvaalit marraskuussa, eurovaalit ihan oven takana, niin kyllä tämä populistinen radikaali oikeasta siellä on se mielenkiintoisempi kysymysmerkki, tai aika outo, jos ei siitä puhuttaisi. Kysymys oli, siitä kirjasta, että mä sanoin, että se on tapa tehdä politiikkaa. Ei siis ismi.
ismi. Siis mitä tarkoittaa ismi vai mä en ymmärtänyt kysymystä. Niin, että liittyykö se jotain aatteellista taustaa? No tämä just varmaan liittyy edelleenkin tähän mun konekivääripuheenvuorot. Ylipäätään populismihan ei liity välttämättä mikään semmoinen varsinainen tausta, että se ei ole epäideologista, mutta se ei ole ideologia. Usein sitä määritellään tällaisena niin kuin ohut ideologia käsitteellä. Cas Mudden, tämä todella kuuluisa, että populismin ohut ideologia. Siinä on nimenomaan tämä Teronkin mainitsema tämä ajatus siitä, että yhteiskunta jakaantuu homogeeniseen kansaan, sitten johonkin eliittiin ja niihin kaikkiin muihin, jotka eivät ole sitä kansaa. Mä voin kohta näyttää tämän mun populismin kaava, joka tavallaan niin kuin sisällyttää tämän kaiken retoriikan ja tutkimuksen siihen sisäänsä. Populismihan ei tule vasemmalta tai oikealta, ylhäältä tai alhaalta. Ei ole olemassa mitään populistien manifestia, raamattua, ei ole mitään kuinka olla populistikirjaa vielä, tai mitään semmoista, mistä niin kuin kaikki erilaiset populistit ympäri maailmaa niin kuin ammentaa sitä ideologiansa. Mutta se ei tarkoita, että ei se olisi ideologista, kuten kapitalismi, marksismi, liberalismi ja niin edelleen. Se vaan niin kuin tavallaan muuttaa muotoa, niin sitä voi tulla sieltä, täältä ja tuolta. Ja se, mikä heitä yhdistää, on nimenomaan tämä jonkinnäköinen tämä ajatus siitä, että he itse edustavat sitä kansaa, tai minkä he itse määrittelevät kansaksi. Ja he tavallaan niin kuin siihen sisältyy aina se sanomaton lupaus siitä, että me edustetaan ei 99% kansasta, vaan 100%. Tähän on tietysti täysin paradoksi. Ja tähän sitten tällaiseen, niin kuin, että ketkä siihen viholliseen kuuluu tai siihen ei-kansaan, niin se sitten vaan riippuu siitä, että kuka puhuu. Ja sitten siihen liittyy paljon sitä, että sitä tietysti voidaan alkaa kaivamaan, että onko tämä populismia. Mutta tietysti kaikki nämä käsitteetkin elää ajassa, muuttaa muotoaan myös maasta toiseen samassa maanosassa. Se, miksi me tietysti jaksamme myös populismista kerta toisensa jälkeen liberamiehinä mouhuta, on tietenkin se, että kuten tähän indeksiin nimeenkin liittyy, on autoritäärinen valta ja ehkä sen tavoittelu, jolloin pyritään loppujen lopuksi keskittämään valtaa niin, että se ei enää olekaan siellä kansalla itsellään. Vaikka se ehkä populistisin keinoin lähteekin, että kansa vastaa eliitti tai kansa vastaa muut. Just niin. Tero, onko meillä olemassa Euroopassa sellainen vaara, että valta keskittyy pahan kerran joissain maissa? No joissain maissa kyllä, että mä haluan tähän heti alkuun sanoa sen, että tämän Timbronkin indeksin mukaan niin he myöntävät sen, että perussuomalaiset on monessa mielessä semmoinen aika tyypillinen oikeistopopulistinen puolue eurooppalaisittain, mutta tosi lievä monissa mielissä. Että sieltä just puuttuu tämä demokraattisen illiberalismin todellinen vaara, vaikkakin jotain yksittäisiä ulostuloja joskus jollain edustajilta on tullut, mutta silleen puolueena puuttuu se uhka sieltä. Kun taas sitten vaikka Unkarissa, missä on ajat sitten jo on menty siihen tilanteeseen, että siellä ei enää ole niin kuin free and fair ne vaalit niin kansainvälisten niin kuin tarkkailuelinten mukaan. Tai media tai oikeuslaitos. Joo, juurikin näin. Että siis siellä on mennyt siihen, että tavallaan kai se jotenkin järkeily menee siten, että kun se aito kansa meille kerran se äänen anto, niin kyllä me nyt osataan hoitaa sen asioita. Täällä ei tarvita mitään muita sotkemaan. Ja Tero on oikeassa tuossa, että tavallaan tämmöisen niin kuin pätevän jo 60-luvulta laitetaan akateemisen diskurssinkin perusteella, miten sitten määritellään ja miten oikeisto tai populistinen radikaali oikeisto, niin sekin terminologia muuttuu, niin kyllä perussuomalainen puolue kuuluu siihen kategoriaan, mutta on aivan näin, kuten tässä sanottiin, niin se kuuluu tavallaan niin kuin siihen lievimpään muotoon, jos me laitettaisiin nämä tälleen niin kuin Pokemon-kortit pöytään, verrattaisiin niitä, että ei perussuomalaiset kuulu siihen semmoiseen niin kuin sen radikaali oikeistoporukan radikaalempaan puoleen, vaan enemmänkin niin kuin siihen semmoiseen lievimpään, niin siihenkin sitten taas liittyy se semmoinen, että minkälainen suomalainen kulttuuri ja paljon muuta, mihin välttämättä tähän mennä. Mutta tämä niin kuin allekirjoitan niin kuin tämän akateemisen kentän puolesta. Ja lisäksi mietin sitä, että suomalaiskulttuurissa vielä, kun meillä on tämä pitkä niin konsensuspolitiikan ja isojen koalitioiden niin kuin, historia, mitä vaikka Unkarissa ei ollut, niin ehkä Unkarissa se on just ollut helpompi niin kuin se homma kaataa, tai se on myös kaatunutkin itsestään niin kuin helpommin just sen takia, että siellä sitten niin kuin voi aikaan niiden äänestyssäännöistä johtuen, niin aika helpostikin voi yksi puolue saada niin kuin täyden vallan sitten itselleen. Että kun Suomessa joudut aina tekemään sitä joka tapauksessa kompromisseja muiden kanssa, niin siinä, niin kuin se Timbrokin näyttää, niin siis populistipuolueet ne pehmenee vallassa ollessaan, niin siinä vaan käy. Joo. Niin. Ja sitten kun ne joutuu siis jakaa siis valtaa jonkun toisen kanssa. Se on trendinä näin, niin, kyllä. Mutta tietenkin sit populistipuolueet varmaan aika usein pahenee, jos ne on yksin vallassa. Ja sitten on maita, kuten Italia, missä niinku tällä hetkellä on hallituskoalitio, missä on 3 erilaista niinku kategorisesti populistipuolueita. Giorgia Meloni, Italian veljet, Salvini Lega ja edesmennen Berlusconin Forza Italia. Ja tässäkin tavallaan asteeroja paljon. Ja Unkarista
mielenkiintoista, en tiedä mennäänkö siihen, mutta sittenkin tavallaan, että millä lailla Unkari on sitten, kirjassamme tosiaan käytetään sanaa kolonialisoitu valtio, että millä lailla Orbán on tehnyt Unkarista tämmöisen, niin totta kai ei tämä tällä lailla olisi juuri nyt edes mahdollista onneksi monessa muussa maassa. Eli se, miten Unkari tavallaan niin on step by step Orbánin johdolla niin muuttunut tällaiseksi, että siellä ei ole nimenomaan käytännössä niin vaaleja tässä muodossa, miten Tero mainitsi, ei ole vapaata lehdistöä ja oikeuslaitos ei ole millään lailla oikeasti niin kuin irrallaan tästä kaikesta tai vapaa niin kuin rule of law länsimaisen liberaalidemokratian ajatuksen arven mukaisesti. Niitä on kuitenkin tapahtunut astettain ja laillisesti. Mennäänkö nopeasti siihen, että miten tämä on tapahtunut vai ihan ihan vaan rautalankavääntö. Orbán more or less, miten se on saanut alun perin niin kuin unkarilaisen median tavallaan se on nerokkaasti saanut sen niin kuin sensuroiman itseään ennen kuin se meni semmoiseksi, että ei ollut mikään semmoinen, että nyt kirjoitetaan näin negatiivisesti hallinnosta tai Orbanista hän pilaakuva ja sitten tulee joku pakettiautollinen miehi ja pamput kädessä sinne toimitukset. Siinä ei ollut mitään semmoista tällaista pelkoa ja tuskin tälläkään hetkellä se on näin, vaan nyt se on tietysti mennyt jo vähän eri suuntaan. Mutta se, miten se on hiljalleen alkanut, on näin, että Orbán niin kuin jälleen kerran yksinkertaisesti asetti vähän tämmöistä painetta, että jos toimittajanne teidän mediataloissa tai lehdessä tai radiossa niin edelleen kirjoittaa näitä meidän poliiseja jollain lailla niin kuin negatiivisesti avaten tai jollain lailla oikeasti niin kuin alkaa niin kuin haastamaan tätä, niin voi olla niin, että me lähetetään niin kuin state taxman sinne teidän mediaorganisaatioon, mikä on yritys, ja Unkarissa nyt yleensä, kun state taxman menee mihin tahansa organisaatioon, niin sieltä löytyy jotain korjattavaa, ja näillä verukkeilla tämä mediatalo ajetaan alas. Tämä nyt on hyvin, siis tästä voisi puhua toisin tunnin, miten tämä nyt käytännössä menee, mutta tämä nyt on se niin kuin perusidea. Ja sillä lailla sitten nämä mediatalot on itse niin kuin alkaneet autosensorisoimaan, että no ei nyt kirjoiteta näin, koska tässä menee tämä uhka, mutta ei tuossa ollut semmoista suoraa. Siinä on semmoinen lupaus siitä ja näin oli tapahtunut, niin sitten ne mediatalot alkoi menemään tähän suuntaan ja toki sitten muuttunut nopeasti vaan oikeuslaitoksesta. Sielläkin Orbán aikaisti tiettyjen niin kuin korkeimpien oikeuksien tai oikeustasojen tuomareiden eläkeikää, sai heitä pihalle ja nimitti uusia omamielisiään. Eli tavallaan tosi tämmöinen klassinen, eikä se mitenkään niin kuin välttämättä niin semmoinen tyylillisesti ovella keino, vaan aika tämmöinen ilmiselvä. Mutta jälleen kerran hänellä oli parlamentin enemmistö ja hän teki näitä muutoksia. Kaikki tapahtui laillisesti ja tavallaan parlamentaarisesti, mutta koska kaikki tämä oli tehty sitä varten, jotta sementoitaisiin hänen asemansa. Mutta silleen täytyy muistaa myös, että se ei ole ollut mikään vallankaappaus tai tällainen. Että se on myös, ja tämä, mitä tässäkin Tero totesi aikaisemmin, niin Unkari on monesta syystä myös tietynlainen maa, kuten muutkin, nyt sille yleistämättä, mutta entiset rautaesiripun takana olevat maat, niin on myös hyvin erilaisia perinteitä, erilaista niin kansalaisjärjestöjen ja tavallaan antanut sitä niin toleranssia tietynlaisille tämmöisille mitä sitten jossain niin kuin vapaassa lännessä kutsuttaisiin niin kuin tämmöiseksi gangsterimaiseksi meiningiksi. Orbanin työkalupakkiin on kuulunut myös hyvin vahvasti ehkä vasemmistopopulismiin liitetyt tulonsiirrot ja jopa äänteostot. Joo, kyllä. Mitä sä niistä ajattelet? Mitä mä niistä ajattelen? Niin, mun mielestä ne vaan kertoo hänestä paljon ja hänen niin kuin tavallaan semmoisesta niin kuin oikeisto, autoritäärinen ja kuitenkin vasemmisto. Joo, se kertoo mun mielestä hänestä paljon, mikä kertoo sitten tavallaan, että hän on tietynlaisen populismin tämmöinen personifikaatio myös, koska hänen se koko taustansa kuitenkin tulee tavallaan sieltä jostain semmoisesta niin kuin, että ei voisi kuvitellakaan, että se Orbán, mikä hän oli 30 vuotta sitten tai 25 vuotta sitten, olisi nyt se Orbán, mikä hän on nyt. Tavallaan nimenomaan tämmöinen niin kuin, rautakansleri oikealta. Niin Orbania pidettiin siis keski-eurooppalaisena markkinaliberaalina. Niin, nimenomaan, mutta että tavallaan, että häntä ei yhtään haittaa tavallaan, että mitkä tahansa avut vie häntä eteenpäin, niin kyllä hän sitten kalastelee sen koko kehän läpi ja se onkin mielenkiintoista. Onko siinä itse asiassa ehkä osittain niin kuin populismin ytimeen liittyvä asia, että monia asioita välittämättä poliittisesta laidasta voidaan yksinkertaistaa, monimutkaisiin ongelmiin tarjotaan yhtä ainoa vastausta. Tero? No siis se on nimenomaan se, mikä toistuu maasta toiseen, että monet niin kuin yhteiskunnalliset ongelmat voi olla niin kuin hyvinkin monimutkaisia ja rajat ylittäviä, ja niihin on vaan pikkasen vaikea niin kuin löytää ne helpot one-liner ratkaisut, varsinkin jos niin kuin oikeasti todellisuudessa sun saattaa esimerkiksi vaikka kansainväliset sopimukset, EU-jäsenyys, mikä ikinä sitoo sun käsiä, niin tämä voi olla silleen vähän vaikeaa, mutta sille ei paljon ääniä
saa, jos sä yrität selittää sun kannattajakunnalle sitä, että kuinka vaikeet nämä on. Ja niin parhaan me tehdään, vaan sä lupaat vaan tehdä niitä asioita ja sitten katsoo, miten hallitusvastuus mahdollisesti käy. Kyllä. Podcastia äänitetään siis keväällä 2024 ja eurovaalit on edessä. Ja Jannik, mainitsit Italian. Siellä on 3 erilaista populistipuoluetta vallasta. Miltä se tilanne näyttää? Onko syytä olla huolissaan? Joo, antakaa mulle vielä mahdollisuus myöhemmin vastata, mitä ottaa koppi, mitä Tero sanoi, kun tuossa oli kiinnostavia pointteja. Pitäisikö olla huolissaan? Mä sanon, että italialaiset tietynlaiset ihmiset ovat syystä huolissaan. Tietynlaiset ihmiset ne on tavallaan niin kuin shitty word. Sanotaanko, että ihmiset, jotka eivät välttämättä niin kuin, oliko tämä podcastissa ei saa kiroilla edes englannin kielellä, niin italialaiset, jotka kuuluu tietynlaisiin seksuaalivähemmistöön tai ovat niin kuin tällaisesta tämä pohjois-eurooppalaisesta näkökulmasta niin kuin liberaaleja myös arvojensa ja tavallaan niin kuin elintapojensa suhteen, niin voivat olla enemmän huolissaan tämän nykyisen hallituksen alla. Ja sanotaanko, että Giorgia Meloni on tajunnut, eli Italian veljen johtaja ja Italian ensimmäinen naispääministeri. Ja siitä voidaan puhua enemmän, mikä on kytkös tavallaan uusfasismiin ja mikä ei, niin hän on tajunnut se, minkä myös Geert Wilders on Alankomaissa tajunnut, että tavallaan niin kuin muun muassa Ukrainan sodasta nyt Euroopan näyttämällä tullut tällainen, että se pitää niin kuin osoittaa tuki Ukrainalle, silleen siellä niin kuin Brysselissä tai sitten Strasbourgissa sille nyrkkii pöytä, että we stand with Ukraine, ihan sama onko Salvinilla ollut se Putin-paita siellä Kremlissä, mutta sitten tavallaan sillä saa sen karta biancon, millä pystyy siellä omassa kotimaassaan hiljalleen erilaisin tavoin, että kyllä Alankomot täysin erilainen valtio kuin Italia, niin pystyy tavallaan niin tekemään niitä toimia, jotka voi nakertaa sitä liberaalia demokratiaa. Niin tämmöisellä eurooppalaisella tasolla sanotaanko, että kannattaa olla hereillä. Ei, jos mä heti sanon, että ei pidä olla huolissaan, niin sitten mulle tulee heti jälkeen sellainen olo, että nyt mä taas vähättelen tätä. Mutta en mä myöskään niin tykkää lietsoa pelkoa tai tällä lailla. Et miten mä aloitinkin tästä, niin kuin, että populismi on hyvää tai pahaa, että ylipäätään sitä ei kannata ikinä lähestyä mun mielestä sillä lailla. Ja se oli tosi mainio se teidän edellisviikon jakso, missä Timo Soini oli. Ja siinä vähän sanoitte, että ensi viikolla meillä on niin kuin, nyt on good cup ja sitten ensi viikolla meillä on tutkija bad cup. Mutta mä en niin kuin, ota sitä viittaa harteille, että mä en ylipäätään se olisi mun mielestä paha moka tutkijalta lähestyä mitään tällaista. Niin kuin, kuitenkin näin tällaista niin kuin, ei helposti määriteltävää käsitettä, kun populismi on hyvää tai pahaa. Toki ei siis sorruta populismiin. Ei sorruta populismiin. Varmasti sorrun useinkin kirjoituksissani. Mutta Italiasta vielä, niin tosiaan siitä paljon oli pelkoa silloin, kun Melonista tuli pääministeri. Ja ylipäätänsä toi hallituskoalitio näytti vähän siltä, että huoltahan tämä herättää, niin kuin vaikka mikä tulee olemaan niin kuin sen yhteistyökykyisyys sitten Euroopassa ja EU:ssa. Ja ei ole kyllä, ne pelot ei ole sitten materiaalisoitu niin juuri lainkaan. Huudettiinko sutta vai oliko se pelko aiheellinen? Vältettiinkö sillä jotakin sillä fasismihuudolla? No tässäkin taas on tosi monta juttua samaan aikaan. Berlusconi, joka nyt about tasan vuosi sitten menehtyi, vanha titaani, tällaisen telepopulismin isä, mahtavan suuri hahmo Italiassa, oma laulu, äärimmäisen fanaattisia kansalaiskannattajia, niin kuin ihan ruohonjuuritasolta sitten poliittiseen eliittiin asti. Hän kuitenkin nyt sitten oli Melonin kanssa menossa tähän uuteen hallitukseen ja hän siis istuisi siellä edelleen varmasti, ellei hän olisi sitten tästä ajasta ikuisuuteen mennyt. Ja hän kuitenkin oli aivan tässä niin kuin Giorgia Melonin tämmöisessä niin kuin we stand with Ukraine, olemme EUn ja lännen kanssa yhtä, tuomitsemme täysin tämän Venäjän sodan hyökkäyssodan Ukrainassa, niin tästä huolimatta niin Berlusconi veti sitä ihan omaa soolo-fidleään siellä ja sanoi, että Vladimir Putin on hänen hyvä ystävänsä edelleen ja lähetti hänelle Proseccoa, mikä tietysti invitsi Italiassa, että sä lähetät parhaalle ystävälle Prosecco, mutta joka tapauksessa jätetään Italian kulttuuri ja ruoka nyt sitten toiseen podcastiin. Niin ei kyllä siinäkin näkyy sitä rakoilua. Giorgia Meloni meidän näkökulmasta ilman muuta huudettiin sutta ihan turhaan. Hän on ollut tavallaan yllättävänkin, mä itse positiivisesti yllättänyt, hän on pitänyt ihan hyvää jöötä. Hän on todella institutionaalinen tietyllä lailla. Hän on fiskaalipolitiikassa ollut myös johdonmukainen ja Giorgia Meloni verrattuna näihin muihin sankareihin, mitä niin kuin Movimento Cinque Stellessä tämmöinen niin kuin myös Kameleon tämmöinen populistipuolue, mutta ei hallituksessa. Nyt siellä on Pepe Grillot ollut ja kaikki muut aina vaihtelee kannat. Aivan samalla lailla kuin Matteo Salvini, joka huvittavasti viime eurovaaleissa oli niin kuin just se niin kuin ehkä se paras hetki nyt tähti on laskussa. Niin Giorgia Meloni on todella koherentti silleen ollakseen italialainen poliitikko ja ollakseen poliitikko, enkä edes niin kuin haukun kaikkia poliitikkoja tai kritisoin. Niin hän on pysynyt semmoisessa koherenttiudessaan. Hän on
mitä hän sanoo Euroopassa, Euroopalle, Italian viesti, se pysyy sama toki sisämaassa, mutta se on sitten vaikea mennä sanomaan ihmisille, jotka uskoo, ja minäkin itse niin kuin kansallisena uskon kuitenkin ihmisoikeuksiin ja tavallaan liberaalit arvot, että ihmiset saavat itse valita, mitä syövät ja kenen kanssa menevät naimisiin ja niin edelleen, niin tällaisille ihmisille, näille vähemmistöille, niin Italiassa on hieman vaikeampaa nyt ja voi olla hieman ahdistavampaa ja tiettyjä oikeuksia, muun muassa sateenkaariperheeltä, niin kuin puhtaasti niin kuin heidät täysin ohitetaan tietynlaisissa niin kuin valtion tuissa. Eli tällä lailla niin kuin sitten mennään Italiaan, mutta sehän ei tietystikään meitä kosketa ollenkaan samalla lailla. Eli halusin vain tämän tuoda esille. Että eurovaalien alla silti ihan kiinnostava aihe. Tässä välissä muistutan teitä, hyvät kuulijat, että tilatkaa ihmeessä Liberan podcasti, missä ikinä tätä kuuntelettekaan, ja ottakaa Instagram, TikTok ja Facebook-sivut seurantaa, ja kannattaa aina silloin tällöin käydä myös kotisivulla kurkkaamassa, että mitä sisältöjohtaja Tero tänään maailmasta ajattelee. Siinä siis lukusuositus ja palataan populismin pariin. Populismiin kuuluu aina ajassa eläminen. Ongelmat muuttuu, silloin myös ne yksinkertaiset vastaukset muuttuu ajan kanssa. Mikä on tällä hetkellä populismin pahin trendi, Janik? Pahin trendi? Niin kuin kenelle? Sinulle ja minulle, eurooppalaiselle ihmiselle. Mä luulen, että pahin trendi on ehkä just semmoinen, niin kuin, että mitä niin kuin, ei niin kuin Suomessa lisätäkseni tuohon edelliseen puheenvuoroon tästä mielenkiintoisesta, että Ukrainan sodan tuomitseminen, että perussuomalaiset, mä taisin sanoa jossain pari kuukautta sitten huomenta Suomessa, että perussuomalaiset on tavallaan niin sellainen positiivinen poikkeus, jos puhutaan, että me kaikki varmasti tämän pöydän äärellä myös tuomitaan Venäjän hyökkäyssota Ukrainassa, niin Suomen perussuomalaisella puolella ei ikinä ollut tällaista ongelmaa, varsin ollaan niin kuin hyvin ymmärrettävistä historiallisista syistä. Russofilia on ollut hyvin niin kuin vähäistä verrattuna nimenomaan Ranskaan, Italiaan, missä niin kuin kommunismi on nähty hyvin eri lailla ymmärrettävistä syistä ja vähemmän ymmärrettävistä syistä. Ja Suomessa tavallaan niin kuin aika nopea, niin kuin muun muassa oli tämä Niikkogate, minä ja Helsingin yliopiston tutkija Emilia Palon julkaistiin tämmöinen raportti viime vuonna, missä käytiin läpi tämä hyvin pieni pro-Kreml-faktio, mikä hyvin nopea sai myös käytännössä kenkää perussuomalaisesta puolueesta, niin sanotaan, että tässä jo perussuomalainen puolue on positiivinen poikkeus, mutta tämä tarkoittaa myös sitä, että perussuomalaiset ei käytä tällä hetkellä, ainakaan vielä onnistuneesti, vaan se oli joku strategia, mitä tullaan vasta näkemään, sillä lailla nimenomaan tätä Bryssel-Strasbourg, Euroopan unionin ydintä jonkinlaisena areenana, mitä markkinoidaan sinne Euroopan unionin herroille ja sitten tehdään jotain niin kuin tavallaan kansalaisille pahempaa. Mutta tämä on just se, mitä tavallaan tämmöiset Euroopan vanhojen mahtimaiden päätyypit tekee ja pahimmillaan tämä voi aiheuttaa ylipäätään sellaista niin kuin polarisaatiota ja mun mielestä se pahin, ja tämä ei ole oikeisto radikaalipopulistien niin kuin helmasynti, vaan kaikkien tavallaan poliitikkojen, jotka eivät tunnista semmoisen tietynlaisen segregaation ihan sama missä kansanryhmässä tai ylipäätään sellaisen syrjäytymisen tai tämmöisen niin kuin ihmisen epätoivon aiheuttamaa politiikkaa tai politiikan tavallaan vastuun välttelyä, koska se aiheuttaa ihmisten kiinnostusta tai tavallaan niin kuin kiinnostuksen lakkaamista, uskon lakkaamista. Sitten he alkaa uskomaan tämmöisiin niin kuin vasemmistoradikaaleihin, oikeistoradikaaleihin ja se on aina huono juttu. Nimenomaan mitä tapahtui eilen Slovakiassa. Populistista radikaalioikeista pääministeri on ammuttu. Me ei tiedetä nyt oikeastaan vielä siitä mitään, mutta tämä on niin kuin aivan järkyttävä asia ja millään tavalla hyväksyttävä juttu. Ja mitään johtopäätöksiä tässä ei voida vetää, mutta kaikki tämmöinen väkivalta ja kaikki tämmöinen, että pelataan kaksilla rattailla tavallaan tämmöisissä niin kuin eksistentialistisissa kysymyksissä, mitä sitten kuitenkin nämä populistit nimenomaan eurooppalaisilla areenilla paljon tekee, koska heillä on enemmän pelivaraa, koska Wildersilla on enemmän sanottavaa, ehkä Euroopan parlamentissa, varsinkin Giorgia Melonilla on, kuin sitten Riikka Purralla tässä vaiheessa. Niin tavallaan tässä tällaisten ongelmien ylenkatsominen tai niiden riskien ei-tunnistaminen, siinä mun mielestä piilee se semmoinen niin kuin pahin paha. Tämä oli niin kuin aika ehkä huonosti verbalisoitu. Jos saa jatkaa tuosta, niin kuriositeettina, niin tuossa Timbron indeksissä niin tosiaan ne mainitsee, että perussuomalaiset on Euroopan oikeistopopulistipuolueesta kaikista Venäjä vastasin. Joo, et se on niinku, se on helppo uskoa. Joo, no niin, ja siitä sulkahattua meidän kotipopulisteille. Kyllä. Ehdottomasti. Ja sitten siis, sehän oli niin kuin vissiin vasemmisto- ja oikeistopopulistien yhteishallitus se Slovakian, niin kuin, että se on semmoinen niin kuin ihan myös niin mielenkiintoinen. Todella hämmentävä niin kuin viritelmä, mutta en tarkemmin tuossa Slovakian sisäpolitiikasta niin tiedä, että miten tuommoinen voi pysyä pystyssä hetkeäkään. Niin, luulisin, että niitä pitäisi olla edes saman vähän niin kuin linjan populisteja, niin kuin, jos on eri puolueista. Mutta. Yhdistäisikö heitä sitten kuitenkin se jonkinlainen semmoinen niin kuin kansallisen lipun alle
nyt menee spekulaatioksi, koska itsekään tiedä tuosta enempää, mutta niinhän on pakko olla joku sellainen yhteinen vihollinen ollakseen tavallaan populisti. Että on mielenkiintoista, pitääpä tutkia. Niin, maahanmuutto on yleensä aina sekä vastaus että ongelma ihan melkein mihin tahansa populismikysymykseen. Se on vahva liima sitten vasemmista ja oikeasta. Mielenkiintoista vaan, kun puhuttiin tästä, että mikä on niin kuin klassisesti oikeistopopulismin ja vasemmistopopulismin ero, niin tavallaan, että vasemmistopopulismihan tälleen niin kuin historiallisesti enemmän semmoista niin kuin vähemmistöjä syleilevää ja se eliitti, se paha, kansan vihollinen tulee sieltä jostain pahasta rahaeliitistä, joka niin kuin ei yhtään ymmärrä sitä oikeaa kansaa, missä taas sitten perinteisesti jälleen kerran vedän mutkeasuudeksi, niin oikeistopopulismissa sitten taas niin kuin se kansa on semmoinen homogeeninen, etninen vähemmistö ja kaikki, mikä ei kuulu siihen, on sitä vihollista, niin tässä on tosi mielenkiintoista sitten. Että Mutta itse asiassa se on kanssa, mua ainakin itteni yllätti se, mutta että kuinka niin kuin läsnä monissa vasemmistopopulistipuolueissa on se maahanmuuttokriittisyys kyllä kanssa. Että se on niin kuin, ei olisi tullut jotenkin mieleen, että niin kuin ajattelisi silleen, että ja nyt Saksan Die Linkestä erottanut, mä unohdan hänen nimen, tämä nuorehko nainen, Knachten Anne, mä unohdan sen nimen. Hän on niinku nimenomaan vasemmistopopulisti, yllättävän niin kuin just näissä parametreissa, mitä minuutti sitten kävi läpi, niin maahanmuuttovastaista retoriikkaa. Ja toki hänellä oli joku tämmöinen niin kuin pro-Kreml-essee-setti myös, mistä hän on nyt sitten totta kai. Niin, nimenomaan tämä sitten selittää tätä tässä, mikä sitten ei varmaan siellä Slovakiassa. Ja Saksassa toki tietysti näkyy niin sanotusti uusissa osavaltioissa se selkeä siirtyminen vasemmistoäänestäjistä sinne AfD-populistipuolueen leiriin. Että kyllä sieltä oikeisto nimenomaan. Että jotain yhtenäväisyyksiä selkeästi on, mutta onko se jonkunlainen osattomuuden kokemus sit niissä ihmisissä, jotka mahdollisesti lähtee äänestämään? Uudet osavaltiot on ollut köyhempiä, ihmiset on selkeästi vähävaraisempia ja välttämättä sosiaaliturva ei ole parantunut Saksassa sinä aikana, kun Saksat on yhdistynyt, vaikka sitä rahaa pumpattiin toki ihan valtava määrä. Onko sille olemassa mitään analyysiä, että miksi se siirtymä vasemmistosta oikeistopopulistien syliin tapahtuu juuri nyt? Mun mielestä toi sun ajatus osattomuudesta menee, niin kuin, se on niin kuin vain yksi sana, mutta se nimenomaan kattaa aika paljon syntejä, mikä niin kuin tarvitsisi lisää analyysiä. Mutta myös se tuo mun, ehkä tähän mennessä tämän podcast-session epäselvin puheenvuoro siitä populismin pahimmasta pahasta on just se, että jos populismi, mikä tarkoittaa myös sitä, että ei-populistiset poliitikot ovat siitä myös vastuussa ja antavat sen tapahtua, niin lisäävät olemassaolollaan semmoista osaamattomuuden tunnetta, niin se on riski niin kuin kaikille vasemmalta keskustasta oikealla oleville poliittisille tekijöille ja yhteiskuntarauhalle, koska nimenomaan ei se ole kenenkään etu vapaassa, liberaalissa, länsimaisessa demokratiassa, että jotenkin ihmiset ja kansalaiset alkaa jollain lailla niin kuin menettämään toivoaan ja haluaa vaan jotenkin nähdä niin kuin sitä nyrkkiä pöytää. Oli se sitten oikeistopopulistit tai vasemmistopopulistit, että mennä niin kuin radikaalin puolelle. Ja tämä puhe tästä ääripäästä on tosi tietysti typerää ja väsynyttä usein, mutta se, että kun näkyy semmoista liikehdintää sinne, niin se on haastavaa ja se on se haaste. Ja sulla varmaan jotain sanottavaa, mutta muuten jatkan vielä tästä. Niin tuli vaan mieleen se, että ylipäätänsä se, että miten muissakin maissa, mutta vaikka nyt erityisesti Suomessa, niin se, että kuinka paljon protestipuolue kasvattaa niin kuin koko ajan niin kuin äänimääriä, niin kyllä siinä pitäisi perinteisten puolueiden ja vähemmän perinteistenkin puolueiden niin katsoa peiliä ja miettiä, että miksi näin on. Kyllä. Ja mä luulen, että siis analyysi on pitkälti, että pitäisi enemmän tutkia niin kuin ihan datan kautta, saa niin kuin vielä enemmän niin kuin lihaa luiden ympärille, mutta siis se, minkä takia niin paljon tämmöistä perinteistä työväen porukkaa on siirtynyt niin kuin Euroopan tai Länsi-Euroopan, eli ei tämmöisessä Itä-Euroopan maiden, niin Länsi-Euroopan tämmöisessä työväen tai työväkeä ja työväen puolueita äänestäneistä populistisen ja radikaalioikeista, niin sehän on jonkinlainen vasemmistopuolueiden tai keskustavasemmistolaisten puolueiden täydellinen epäonnistuminen. Ja tällaiset hahmot kuin Tony Blair, Gerhard Schröder ja Paavo Lipponen, jotka niin kuin jollain lailla ovat olleet myös varmaan sitten semmoisen perinteisen keskusta oikeistolaisuus, jos puhutaan fiskaalipolitiikasta ja sosiaalipolitiikasta, niin ovat olleet niinku semmoisia järjen ääniä ja kuka tietää, ehkä ovatkin niinku jollain lailla tuoneet eniten tavallaan tasapainoa ja hyvinvointia, mutta se semmoinen retoriikka, mikä niinku on tullut sinne tällaisten Blairien, Schrödereiden ja Lipposten myötä, siis nyt puhutaan kuitenkin about 24 vuotta sitten, niin on jollain lailla aikannut kaivertaa jo sukupolvesta toiseen. Ja tästä voisin puhua enemmän, mutta semmoinen, että me tiedetään nyt, että Ranskassa semmoisissa kylissä, missä isoisä, poika
ja isoisän pojanpoika on niin kuin ollut samassa tehtaassa töissä, ja ne aina olisivat äänestäneet sosialisteja tai kommunisteja. Ei sen takia, että he uskovat johonkin kommunistiseen utopiaan tai sosialistiseen yhteiskuntaan, mutta se on vaan ollut semmoinen, että hei, noi puhuu meistä, noi puhuu meidän asiaa, tehdas suljetaan, ollaan semmoista, niin kuin käytän nyt latautunutta termiä, mutta valkoisia köyhiä omassa maassamme, sen verran, että semmoinen niin kuin hyvinvoiva keskiluokka edes tunnista semmoista köyhyyttä, moni niin kuin kirjallisuuden henkilö on puhunut jo tästä, niin se jollain lailla sitten alkaa, se jotenkin sitten tämmöiset Marine Le Penit, jota ennen vanhaan kukaan ei olisi äänestänyt isä Le Pen, niin alkaa sanoa, että hei, Marine Le Pen, se vouhottaa tosi paljon noista marokkolaisista ja tunisialaisista ja algerialaisista, mutta ainakin se puhuu meistä, se puhuu meidän työväenluokasta. Sitten siinä vielä se, en ole sosiaalipsykologi, mutta siinä on vielä se aspekti, että sua on poljettu sukupolvesta toiseen, sulla on sellainen olo, että sä oot omassa maassasi jonkinlainen niin kuin B-luokan kansalainen. Sitten tulee joku, joka sanoo, että hei, että se ei ole sun vika, vaan se on noiden vika ja ne näyttää tolta. Siinä on joku semmoinen, joka resonoi ja vaikka toinen niin yleistys, joka pitää olla tosi varovainen ja olen saanut lokaan iskaa ennenkin, kun olen tätä esittänyt, mutta kun mä en esitä tätä taas mun mielipide, vaan tätä tukee data myös, niin on tosi mielenkiintoinen aspekti siinä. Niin osattomuuden kokemus, puhuttiin aikaisemmin osattomuudesta, mutta nyt jos me lisätään siihen sana kokemus, niin sen kvantifiointi on hirvittävän vaikeaa ja se on tietysti politiikassa se viisasten kivi, että kuka sieltä sitten löytää sen osattomuuden kokemuksen ja siihen ehkä tarvittavat vastaukset, niin ihan varmasti menestyy ja siihen varmasti populistipuolueet kyllä pureutuu. Varma kevään merkki on muuten myös Liberan kesäkoulu, joka toteutuu tänä vuonna elo-syyskuussa, jos olet siis 18-26-vuotias, niin tarkkailepa ajatuspaja Liberan kotisivu ja libera.fi haku aukeaa näillä näppäimillä. Ja jos satut kuuntelemaan tätä loppuvuodesta 2024, niin missä sitten kesäkoulun tervetuloa sitten seuraavana kesänä uudestaan. Mennään Suomeen, tai siis tullaan Suomeen. Täällähän me istumme Helsingissä. Perussuomalaiset on ollut vasemmistoliiton, sosiaalidemokraattien ja vihreiden hylkylistalla hyvin pitkään, eikä hallitusyhteistyöhön oikein olla pystytty millään muulla kuin tällaisella koalitiolla, jossa nyt kokoomus ja kristillisdemokraatit ja vähän RKPkin sitten asettuu takuumieheksi jonkunlaiselle oikeistolaiselle politiikalle. Onko se poissulkeminen teidän mielestänne kuinka viisasta? Viekö se loppujen lopuksi Suomenkin blokkipolitiikkaa? Tero? No siis mun mielestä ei ole viisasta sulkea etukäteen pois mitään puoluetta ikinä. Että se käytännössä varmasti oltaisiin päädytty tavallaan samaan tulokseen, jos olisi hallitusneuvotteluissa demarit ja persut ja sitten niin vaikka niin kuin vihreät ja perussuomalaiset, jos ne olisi päässyt samaan huoneeseen niin kuin neuvottelemaan jostain, niin varmaan ne olisi aika nopeasti ollut se, että ei saa agendasta ei päästä niin ensimmäisestä kohdasta niin yhteisymmärrykseen. Minkään väristä savua ei nouse piipusta. Niin. Mutta siis se pitää ajatella se, että kun politiikassa kaikki miltä näyttää, niin se tosiaan, että jos sulla on niin kuin, tämmöinen niin kuin protestipuolue, joka sanoo, että se puhuu tällaisten niin kuin unohdettujen ihmisten niin kuin asiaa ja näin. Ja sitten jos sulla on niin kuin vanhat puolueet, no vihreät nyt ei niin vanha, mutta kuitenkin, niin sitten kieltäytyy etukäteen. Ei me edes puhuta noiden kanssa, ne ei nyt kuulta, niin se just sitä samaa niin kuin optiikkaa näyttää. Siis näyttää just siltä, että no niin, se eliitti yrittää sulkea meitä etukäteen pois. Ja siinä Timbron indeksissä just puhutaan siitä, että miten se itse asiassa kasvattaa ihmisten uskoa niin kuin demokratiaan ja sen toimivuuteen, se kun populistit päästään oikeasti valtaan. Se ei aina ole nättiä kaikissa tapauksissa, mutta ainakin, niin kuin, että se ihan samalla lailla niillä unohdetuillakin on se ääni, sillä on yhtäläinen arvo ja jos päästään hallitusneuvotteluissa sopuun, niin hitto tervetuloa sitten, katsotaan mitä tässä käy. Että ei etukäteen sulkemisella. Jannik. Mä oon samaa mieltä Teron kanssa ja niin myös muunkin datan perusteella nimenomaan näyttää siltä, että sitten annetaan tavallaan, että jos sitten, jos se ajatus on siitä, että siellä hallitusyhteistyössä ne kuitenkin vaan pettää lupauksensa, eivätkä toimi oikein lässyllä, että annetaan kansan siitä olla äänestämättä heitä tai mennä nukkuvien puolueeseen, jättää äänestämättä tai niin edelleen, näin edelleen. Eli ei tavallaan niin kuin pitäisi myöskään hyysätä sitä, että ne puolueet, jotka on, nyt puhutaan nimenomaan Suomesta, niin ne puolueet, jotka ovat eduskuntavaalikelpoisia, niin siellä on kuitenkin kaikki semmoisia, mitkä mun mielestä niiden nimenomaan etukäteen ei tulisi sanoa, että näiden kanssa ei tehdä yhteistyötä. Eri asia on sitten tämmöiset, jotka sitten kerta toisen jälkeen eivät edes pääse siihen tavallaan puolueen rekisteriin niistä syistä, että ne ovat avoimen, niin kuin, no ne syyt on selviä. Niin mun mielestä tässä on nimenomaan, tämä ei toimi missään oikeastaan tämä tämmöinen, ollaan menossa blokkipolitiikkaan, mun mielestä se ei ole hyvä juttu. Me ollaan niin kuin, ikävä kyllä me seurataan kaikkia eurooppalaisia trendejä, vähän myös voi olla, että me ollaan päätymässä siihen suuntaan. Ja nimenomaan tässäkin, että tällainen, niin kuin, miten Tero sanoi, että politiikassa kaikki on miltä näyttää ja se, miten me edellisessä kirjassa me mainostan politiikan pinnan vangit, jotka julkaistiin 3
3 viikkoa sitten minä tietokirjailija Matti Mörtinen sanottiin, että kaikki mikä näyttää hyvältä ei kuitenkaan välttämättä ole siitä, mikä liittyy oleellisesti myös politiikkaan, niin on ongelmallista se, että niin jotenkin lähtökohtaisesti ruvetaan jo ajattelemaan myös mun mielestä silleen, että mennään semmoiseen blokkipolitiikkaan, vaikka totta kai on aivan selvää, että tietynlaiset ideologiset liimat voi viedä tietynlaisia yhteiskunnallisia uudistuksia eteenpäin, eikä se ole huono juttu, mutta mennään vaikka Eurooppaan, että mikä ainut maa, jolla on tämmöinen cordon sanitaire, ranskankielinen sana tulee siis tietysti lääketieteestä, mutta jolla on tämmöinen herrasmies-sopimus, että me ei tehdä yhteistyötä noiden populistien ja radikaalioikeistopuolueiden kanssa, niin on Belgia, koska siellä on ollut Vlaams Blok, Vlaams Belang ja niin edelleen, mutta ei se toimi sielläkään oikeastaan, eikä se toimi oikeastaan missään se poissulkeinen, koska sitten se menee juuri niin kuin Tero sanoi, että se vähän niin kuin pelaa niiden pussin, katsokaa mitä eliitti tekee, toi niin kuin ongelma numero 1. Ongelma numero 2 on se, että ajatellaan nyt sitten nimenomaan tämmöisiä niin kuin monipuolue, oli sitten yksikamarinen, kaksikamarinen parlamentti, niin kuin Suomen eduskunnassa, että jos niin kuin jätetään aina sinne ulos, ne saa siitä vaan enemmänkin sytykkeitä, ei saa sitä hallitusvastuuta, jos sitä mahdollisuutta onnistua ja epäonnistua, niin sittenhän se menee vaan semmoiseksi, että ne kuitenkin varmaan kasvaa siellä, ne jollain lailla saa sen omalle protestilleen, niin sille semmoille, me olemme se oikea kansa, olemme se eliitin vastainen porukka, niin enemmän oikeutusta. Ja ajatellaan, että mitä se jää jäljelle, kun se populistit, jotka on poissuljettu, jää ulos, niin ketkä sinne jää jäljelle? Sinne jää niin kuin porukkaa niin kuin vasemmistoliitosta RKP:hen ja heidän sitten jossain vaiheessa niin kuin voidaan olla sellaisessa tilanteessa, on eri maissa oltu, että tavallaan niin kuin jäljellä jää porukka, jonka ainut yhteinen liima on se, että no me ei nyt olla noiden kanssa samaa, mutta eihän sillä, niin kuin, ei sillä saada niin kuin uudistuksia tai minkäänlaista niin kuin yhteiskuntaa eteenpäin. Tämä on totta kai tosi niin kuin silleen, että tämä on niin kuin tavallaan tässä skenaarissa se worst case skenaario, mutta se on jo aika ikävä ja ei kansalaiset siitäkään diikkaa ja kenen pussiin tuo menee populistien. Ja sitten vaikka länsinaapurissa kuitenkin Ruotsissa kokeiltiin sitä, että jos sitä niin kuin ei puhuta siitä möröstä ja sovita, että kuka ei tee ruotsidemokraatteja yhteistyötä, niin kyllä se varmaan menee pois. Ja se vaan kasvoi niin valtavaksi, että ei enää voitu olla huomioimatta. Ja nyt se vielä onnistui saamaan valtaa siten, että se ei tarvitse ottaa sitä niin kuin populismi-kuoloimasuudelmaa, eli sitä niin kuin oikeasti hallitusvastuuta vastaan. Niin sieltä tuntuu kyllä, että Ruotsissa on vedetty kaikella tapaa, niin kuin, sitäkin voisi käyttää niin kuin oppikirjaa esimerkkinä, niin kuin, että älä tee näin niin kuin Ruotsissa. Niin ei tehdä niin. Covidin ja populistien suhteen. Ei tehdä niin. Hyvän paha populismi, 2 jaksoa, toisessa vieraana Timo Soini ja tässä jaksossa vieraana Janik Lahti. Jos sisältö on miellyttänyt sinua, niin muista, että Ajatuspaja Libera on täysin julkisesta vallasta ja rahoituksesta riippumaton. Kaipaamme siis lahjoitusvaroja toimintamme tukemiseksi. Ohjeet löytyy kotisivuilta. Tässä kohtaa pyydän herralta Janik Lahti ja Tero Lundstedt numerovastauksen. Kuinka huolissaan on syytä olla populismista Euroopassa 1–10? Tero. Saako perustella vai numero vaan? Numero. 1–10. Mitä korkeampi, sitä enemmän huolissaan. Mä laittaisin 8. Janik. 9. Paljon kiitoksia. Ei kuitenkaan ehkä ihan niin tummia pilviä. Katsotaan, miten eurovaaleissa käy ja mihin tämä tilanne kehittyy.